Kuudes välieräkamppailu SPVtä vastaan ja voitto lukemin 5-4. Te voititte välieräsarjan lukemin 4-2 ja lähdette nyt finaalikamppailuihin. Miten sä kuvailisit tämän hetken fiiliksiä? Ihan uskomattomat fiiliksi, että sai SPV kanssa kyllä vääntää semmoista peliä, että noi tulee päätyvasti koko ajan, että saanut tehdä palauttavat huolella, että jakson aina seuraavana päivänä pelata. Hyvät, aika rauhalliset olisi luullut, että olisi itse niin paljon enemmän pähkinöissä, mutta kuitenkin tietää, että siellä on pelejä tulossa vielä, niin on hyvä fiilis, mutta ei kuitenkaan liian hyvä fiilis. Kyllä me oltiin tosi kovia tuolla omassa päässä, että kaveri saa tosi iso työ jokaisen maalin eteen, että tuo meidän viisikko puolustus sillä tasolla, että se kantaa meitä aina voittaa. Onko hyvä kysymys? En osaa sanoa yhtään. Kyllä me painettiin, vastustajakin painettiin. En osaa sanoa yhtään. Pelattiin sen verran paremmin, että ansaittiin voittaa. Otetaan helppo, palaudutaan ja sitten katsotaan vähän millainen se klassiko ja lähdetään iskemään niihin kiinni. Ja isketään kovaa. No joo, varmasti lähdetään miettimään, mitä se klassik siellä touhutaan kentällä. Ja oma peliä vähän mietitään, että mitä voi tehdä siellä paremmin, tietenkin se on tärkeä. Kyllä kaikki tietää klassikon kovaa, mutta Ilveskopissa heti lähdettiin siihen moodiin, että lähdetään voittaa mestaruus, mitä ollaan tässä koko kesä ja kausi treenattu sitä varten, että tänne tullaan ja voitetaan Suomen mestaruus, että ei lähdetä kyllä yhtään kumartelemaan kavereita siellä. No, koko kansa TPS lähtee dynastian purtamaan. Se olisi kyllä unelmien täyttymys, että Turussa pystyisi voittamaan Suomen mestaruuden. Se on aina ollutkin. Se on niin kuin lähempänä kuin koskaan. Että se on pitkä matka, mutta en vitti ihan avata kaikkea, mitä se mulle merkitsisi. Katsotaan, kysy sitten sen jälkeen, kun se on joskus tullut. No onhan se itsestäänselvyys, että nytkin näki miten hieno toi yleisö on tuolla. Että ihan mahtava meininki, että varmasti finaaleihin saa semmoinen mökkä tänne kuvittaa hallille aikaiseksi, että ei mitään rajaa siihen sen puolesta, että varmasti merkitsee jokaiselle turkulaiselle tosi paljon.